on vaikka näyttää mitä mä teen. Tohon menee vastaanotin. Ребят, Lähetin, tää on vastaanotin. Tää Тут. toinen. прям круто. Напоминает чем-то Динкину комнату до ремонта. Или мою. Не спрашивайте, о чем я. Käytännössä. Sitten kun nää aukaisee. Katsotaan, että se akku on hirveästi. Otetaan eka, että Vau. onko yhdistetty. Noin, nyt ne on yhdessä. Mitä täällä on? Testari. Me testataan. Vau. Tän pitäisi mennä tästä läpi. Noin. Siinä näkyy arvot. Okei. Siinä esim. Ребята, вы когда-нибудь видели такую штуку? Напишите, очень интересно ваше мнение. Nää on desibeliarvoissa mitattuna nää verkkoyhteyksien systeemit. No niin. Mielenkiintoista. Oh. Näitä ei kannata pudottaa, ne on 15 tonnia. Niin varmaan joo. Ne on hirveän. Ei ainakaan heittää. Kiitos. Tällainen internetin kato verkon. Вау, короче, вот эти вот провода подключаются к камере. И компьютеру там... Tää on varmaan joku nettipohjainen kamera, veikkaisin, kun se Vau. menee tänne. А здесь подключается к интернету. Или к... Да. Или, ну, к компьютеру, к интернету. Мне непонятно, что вот это. Если вы знаете, ребята, напишите в комментариях. Я это видела очень-очень давно, во многих местах, но не помню. Mitä täällä on? Siinä on noita kaapeleita, mitä me pannaan tuonne seinään. Tässä on ihan normaali, on, tää on ihan niinku TV-antenni. Täällä on sähkötietokoneella, neiti ja Me ei saada sähköhommia, sähkökoota. sähkö tekee ihan eri asioita. Et me tehdään vaan näitä verkkoa, niin kyllähän täälläkin sähkövirta kulkee, mutta se on tosi heikkoa. Окей. Прикольно. Ребята, вот смотрите, сколько тут всего интересного. Прикольно. Блин, я прям попал к папе на работу. Папа, я на твоей старой работе в Петропавловске. Прикольно. Я подумала, что это реально интересно эргономика. Что? Хотя эргономика тоже интересна. Экономика. Что? Блин, ладно. Давайте забудем. Ребята, смотрите, что я еще там нашла. Ну, блин, ничего нового. Вот так вот. Все тут так классно выглядит. Блин, очень круто. Jos on liitin on huono, niin silloinhan vaikka niillä on johon miten hyvin, niin se ei toimi, että laadukkaita vehkeitäkin pitää käyttää. Jos ne on oikeassa koloissa vaan siellä, niin se on ihan ok. Sitten vaan leikkaat ylimääräiset pois ja naksatat kiinni. Вау. Onko se kiinni? Eikö mä niinku Siis leikkaat ne ylimääräiset sieltä pois. Mahdollisimman läheltä sitä, mistä ne tulee sitä kolosta ulos. Tuosta ylhäältä vaan. Mitä? Ylhäältä vai? Tälleen näin. Ylhäältä päin kun leikkaa. Niin ne ei kato karkaa sieltä kolosta. Mielenkiintoisia juttu. Вау, я наконец-то узнала, как это же делается. Прикольно.
Я столько всего... Meitä varmaan Это... työllistyy ihmiset. Короче. Ohjelmoilla on niin paljon, niin kovaa kilpailua, että sitten siellä tosiaan saattaa joutua sitten niinku, aika moni menee ammattikorkeaseen, tästä mennään niinku, tuolta lähdetään jatko-opintoihin, niin tästä mennään yleensä suoraan. Прикольно. Ребят, я еще раз задам вопрос. Pari vuoden aikana niin Sapo. Что это такое? Кто знает, напишите. Очень интересно знать. Sitten paljon meillä on vielä aikaa? Teillä oli 2 asiaa aikaa. Joo. No vaihdellaan tossa kohta. Прикольно. Tossa on toi kuituhitsaus, sitä voisi vähän katsoa, koska tää on taas niinku semmonen juttu. Elikkä Что находится? tää on Прикольно. valokuitua. Ja sitten tässä keltaisessa pätkässä niin näitä kuituja on tässä mallissa on 12. Joo. Siis tollaista, mitä sulla on kädessä vai? No, nämä on tälleen hirveän paljon ohkaisempia. Joo. Nämä, mitkä menee täällä kaapelissa. Tämä on se, mikä sitten tuolla hitsauslaitteella niin hitsataan tuohon kaapelin päähän, että saadaan liitettyä se sitten siellä kotona semmoiseen boksiin, mikä muuttaa tämän valosignaalin sähköksi, mikä sitten menee tuolla noissa kaapeleissa, mitä me äsken tehtiin. Niin täällä näkyy tää laservalo täällä päässä. Niin haluat sen katsoa kanssa? Ehkä se näkyy tossa. Se on niinku valo. Прикольно. Ребята, вам видно? Тут штука. Вот она мигает. Elikkä se menee tää on käytännössä niinku lasia täällä sisällä. Että tää ei kestä hirveätä taivuttelua ennen kuin se katkee. Mutta niin datakuljetusmäärä on niin kohtalaisen paljon isompi kuin mitä tossa. Ja vedot on pitempiä, koska tähän ei tule sähkövastusta, vaan se, että sitten kun se heijastuu ja niin kuin tavallaan se valoteho heikkenee, niin silloinhan se heikkenee se signaalikin siellä. Mutta mihin niin just tällä hetkellä on hirveä kysyntä. Ja me nyt harjoitellaan sitä tässä tämmöisessä siistissä sisäympäristössä, mutta sitten tuollahan ne vetää, niin niillä on teltta siellä ulkona ja siellä on pöytä ja ne hitsaa. Ja sitten näitä kuituja oikeasti näissä on 40 tai 100 kuitua, jotka sitten voi kaikki hitsataan. Mun iskalla firma, joka just tekee näitä juttuja. Sä tiedät, oot sä tehnyt? No, mä olisin netissä, kyllä mä jotain yritin. Ei saanut oikein tehdä mitään. Прикольно. Вау, там еще один, походу, склад. Здорово. Глядя, посмотреть. Ja sitten olit niinku tavallaan sanotaan, että vuoden täällä, että saisit se rutiini tähän tekemään nyt. Ja että sit niinku siellä ei tarvitsisi vähän duunissa niinku opetella niitä asioita, niitä perusasioita. Niin sitten siinä voi niinku se pari vuotta olla vaikka töissä siellä ja sit samalla käydä näitä niinku pakollisia asioita ja muuta. Käydä kouluun ja saada palkkaa. Eikä edes tarvitsisi käydä kouluun. Kun kerran viikkoon tai tälleen näin. Niin ja sitten meillä on nämä kopit, mihin se pääsee noita kouruasennuksia ja tommosia testaamaan ja harjoittelemaan. Et niin suuri osa kuitenkin meidän opiskelijoista asuu kaupungissa, niin ei siellä ole mitään niin paikkaa, missä voisi niin sahailla jotain tommosia tai niin näin. Niin lähdetään ihan siitä, että miten akkuporakonetta käsitellään tai miten jotain sahaa käsitellään tai muuta. Sen mukaan mitä niin kuin, että niin mitään ei tarvitse osata, että kyllä me kaikki täällä opetetaan.
Ja sitten se on hyvin pitkälti sitä omasta mielenkiinnosta kiinni, että miten hyväksi tulee. Ja sitten on, tässä on meillä turvajärjestelmä, tämmöinen niin kuin murto- ja liiketunnistus. Meillä on tuolla kameroita ja infrapunatunnistimia ja muita. Niin tämän hallinta kuuluu sitten niihin turvalaite- ja muihin. Niin kuin, mikä se on turvalaite- ja kulunvalvontajärjestelmä kurssi, että nyt on käynyt sitä. Että niinku tämmöistä niinku just hälytysjärjestelmien asentaminen on myös niinku tosi iso homma. Just ja varmaan lisääntyykin vielä. Niin että näihinkin tulee sitten, kun näissä vielä sit niitä lakijuttuja ja muita, niin nekin opetetaan. Niin, että sitten jos sulla olisi sähköasentajan paperit, verkkoasentajan paperit, jos olisi kokemusta näistä, niin koko ajan saisi olla. Joo, varmasti. Näin on. Joko täällä ruvetaan siivoilemaan? Во. Ребята, там это кидать. Во. Тут ничего интересного. Это я уже снимала, так что увидимся. Röstysavana linna. Tehdään niin, että tuu sä tähän koneelle, kun mulla ei ole silleen Vilma.fi. Ребят, вопрос на зажигу, что это? Я так думаю, это информатика очень похожа. Ну или какая-нибудь космоматика, если такой предмет существует. Sitten sä voit koittaa, pistät tosta ton päälle taas. Nyt sä huomaat, että nyt siinä ei vielä tehty sitä koodia. Если кто слышал в начале видео информатика, это неправда. Я сказала информатика. Просто это было не слышно. Почему-то. А теперь давайте подумаем вместе, что это может быть. У меня нет никаких идей, кроме информатика и космоматика. Этот кругленький шарик в углу очень похож на солнце в уменьшенном виде. Scratch on silleen mukavaa, että jos innostuu, niin tuonne voi kuka tahansa kotona touhuta tuolla ja tehdä mitä vaan. Кстати, напишите свой вариант в комментариях. Все, у меня варианты закончились. Joissain peruskouluissa ne on kai jollain valinnaistunnoilla ja joillekin oli tuttu, mutta ei kaikille. Информатика, информатика. Я люблю это. Se on aika alussa, oli se pallon pitkä. Voisit sieltä katsoa aikaisemmin. Se oli se pallo. Se pallo. Sitten siellä oli se koodilappu, mikä se liikuttaa. Se voi olla sekin. Sitten voi katsoa, kun ne seuraavaa. Niin tossa on nyt se koodi. Pitäisi tehdä tähän palloon. Sille se katsoo sen pallon. Eli oikein. Kiitos.
Tsemppiä hallitukseen. Kiitos paljon. Moi. Rata. Возвращаемся через страшный, страшная столица. Короче, мы возвращаемся. Сейчас произошла жесть. Утром, короче, вчера вечером произошла жесть. И сейчас жесть произошла. Я вам эту жесть покажу в отдельной переписке. Когда приеду, мне, короче, канал требует. Ota puhelin pois, me vedään rappusia. Joo.